Ottakaa ote kartoista. Tahan på kartan. You can take a trip to the map. 15 seconds. 15 sekuntia. Siinä meni 58 numerolla Vaajakosken terän kakkonen Antti Turpeinen, 3.25 kärkeä jäljessä Aapo Summanen lähtee seuraavalle osuudelle. Ja kirkas valo loppusuoralla vasten tänne kuuluttajana Silvia. Ja numero 3 oli rinnassa Halden. Kirill Nikolov Halden into 21st place. Hellas 23 lähti jatkamaan. Ero kärkeen 20 ja 21 behind the leader Halden. Ja kolmas. Jos näkyy koko ajan, vaikka meillä on eri. Kuvaa Jonna Lakanen kävi juuri 2,2 kilometrin kohdalla ja sehän oli Vaajakosken terä, noin 12 minuuttia kärjen Haldenin perässä. Ja siinä sitten seuraava joukkue on numero 2, Kaleva Rasti. Vaajakosken terä tuossa. Hyvä Markus! Hyvä! Loppuun asti! 9. Vaajakosken terä, Vehkalainen. Ja sitten 7. osuuden 2,2 kilometrin väliaikapisteellä värit tuolla. Kim Fagerud on tehnyt tuossa lopussa ratkaisun ja karkaa näiltä muilta joukkueilta. Paimio Rasti, Kim Fagerud on sieltä tulossa. Numero 67 on Paimio Rastin numero. Ja Paimion Rastin joukkueessa olivat mukana Janne Virtanen, Tero Heikkilä, Teemu Väre, Magdalena, Benno Syler ja Markus Lindekvist toiseksi viimeisellä osuudella. Ja nyt sitten ankkurina Kim Fagerud tuo hienosti joukkueensa 5. maaliin. Paimion Rasti 5. Joukkueelle. Ero voittajajoukkueeseen 24-37. Ja sieltä sitten seuraava joukkue on Vehkalainen Veikot, Tero Pöör. Nousee tuohon sillan päälle juuri ja lähtee sillalta laskeutumaan alas. Onneksi alkoi huoltajalle. Ja nyt saat hakea kaljaa. 7. sija on menossa Vehkalaadelle. And this 17 will be Vehkalaisen Veikot. And after Vehkalaisen we have 2, 3, 4 teams approaching the last control.
Ja Vehkalauden jälkeen on sitten tulossa muutama joukkue ja saatetaan nähdä Kirkivellä Olle Kärner ja Valentin Novikov. Ja siitä 9. joukkue UK Linné, numero 13 ja Jan Troeng, Thomas Stenström, Mats Troeng, Rasmus Adesson, Albin Riedefeld, Mattias Millinger ja Henrik Löfås oli tuo joukkue. Ja sitten Angenniemen ankkuri sijoittui 10. joukkueella. Aleksander Serbakov, Lasse Kautto, Vesa Mäkinen. Viidentenä Kytäjukolassa 2010 femte plats, 5th place. Paimion Rasti from Finland. Janne Virtanen, Tero Heikkilä, Teemu Väre, Mats Dahlén, Benno Schuler, Markus Lindekvist, Kim Fagerud.